Markuksen First My Day. Eli nyt te pääsitte seuraamaan vaan ja ainoastaan niin kuin Markuksen päivää, Markuksen omia juttuja. Mun mielestä on ihan sikakiva idea. Ja jos ihmettelette, miksi mä kattelen tällä, niin Markuksen on semmonen kivikautinen peruna, jolla se kuvaa tätä. Sen takia, että mä en raski antaa tätä kameraa Markukselle käyttöön, koska tää vaatii siis tällaisen vakaajan, mikit ja kaikki. Niin Markus... Leksaa nyt sit vielä vähän. Niin, mä voin antaa näitä nyt Markuksen käyttöön sen takia, että Markus ei osaa käyttää mikkiä, eikä tätä kameraa, eikä tätä vakaajaa. Niin Markus kuvaa nyt tämän My Day sitten perunalla. Yeah. Mutta joo, nauttikaa päivästä Markuksen kanssa ja ei siinä. Onko se silti mua kuvailla paljon? Katsotaan. Mitä sä äiti täällä tekee? No sä kuvaat. No joo. Kaikkelen tämmösiä uutuusjuttuja, mitä tuli postissa. No mitäs siellä on tullut? Mitä meikkituotteita, mitä sä aina kattelet ja kuvailet täällä näin vai? No ei, vaan tästä tuli siis kasvoehoitotuotteita. Joo. Ui, haista mielettömän hyvä. Tuoksu tappas. Ei, mutta oikeesti oli vähän kirpeä. Et sä voi noin sanoa, lähde sen kameran kanssa. No ei, huumori, kyllähän ne ihan hyvä tuoksusi oli. Mut mä oon poika, niin se on vähän eri asia mulle. No ei oikeesti tosi hyvin. Taasko uusi paketti? Kuimmat paketti sulla nyt oikein on? No. Täynnä paketteja. Mä ajattelin käydä kaupassa. Joo, tuo on mulle nokko. Mä tuon sun nokko. Joo, kiitos. Jees. Joo, Jesse käyli. Jesse tuli vastaan. Joo. Joo. Mihin olis menossa? Kauppaa. Ostaa äitille nokkoa. Aha, joo. Mä tekin kauppaa. Ei, mä lähden yhteen palaveriin. Aha, joo. No niin. Onnekseni Jesse ei tullut kauppaan mukaan, tai koska en mäkään menossa kauppaan. Nimittäin nytten mä en kuvaa My Dayta, vaan mä kuvaan koko päivä. Teen kaiken päinvastoin, mitä äiti kautta vanhemmat sanoo. Eli mä oon nähnyt Jenkeissä tosi paljon tällaisia videoita. Katsotaan, mitä äiti reagoi näihin, kun teen kaiken päinvastoin. Esimerkiksi nyt mennään tyhjin käsin takas kotiin. No? Beautiful mom. Missä se on se nokku? Ai niin, ja voin ohi sen. Oikeesti? Joo. Mä maistoin jo nokon mun suussa. Se unohtu. Mut mä ajattelin mennä ulos nyt. Joo. Mut voit sä siipa huoneen eka ja sit jos sä viet nuo roskat. Joo, no mä vien. Joo. Mitä sä sit ostit muuta? Tuon sipsipussin. Siis sipsipussin ostit? Niin. Ettei sä oo syönyt vielä mitään. Niin, no mutta... Kato, kun teki mieli suolasta. Okei, no mä en tossa mua mitään kaupasta. No niin, äiti käski sanoi siivota huoneen. Se puhuu nyt tuolla Mikkiksen kanssa puheluun. Käski siivota huoneen, mutta... Tää on sellainen päivä, että tähän kaikki päinvastoin, niin eikö aleta sotkemaan huonetta. Vermut ihan piongalle. Peitto maahan. Nyt pitää kävellä tosi sneakisti pois. Ettei se huomaa heti. Joten käyn laitan osoin auki ja sitten kävelen pois taas. Joo. Aa, se on siellä. Ootko koskaan käynyt siellä ite? Mä lähden nyt ulos. Moikka! Moikka! Siivosin huoneen. Siivosin. Ja soita jos tulee jotain. Joo, moikka! Joo, moi! Yes! Päästiin ulos. Sä oot vielä siinä. Tää roskat, sun onko roskat meidän? Mä sä kuvaat? No niin. Ei se haittaa. Joo. Jätetään vaan ne sitten. Sitten ne vaan sitten tuohon oven ulkopuolelle. Kaatuu sitten, kun se on.
kerran, niin sit se pitää. Mitä vittu? Mitä sä teet? Kauhean rapina kuuluu oven takaa. Kai sä nyt viet ne hemmetin roskat, mä nään pikkis. Okei, joo mä vien ne. Viet ne roskat kantoon. Joo, moi. Joo, kato, mä oon mennä se hissi. Joo. Mä vien ne. Mä vaan järjestelin niitä. Joo, heippa. Heippa. Sitten ykköstä painat. Moro. Nyt se soittaa. Mitä? Halo. No moi. Niin. Unohtuko jotain? Ei, kuin niin. No, mietitpä vielä. No, mitä olisi jäänyt? No, et saa siivota sun huonetta ollenkaan. No kyllä, mä vähän sitä siivosin. Se on kuullut ihan räjähtänyt pommi ja ilmiselvä pölykasa, että siellä ei ole siivottu pitkiin aikoihin. Aa, kyllä mä mun mielestä sitä siivosin. Joo, no mä en ole nähnyt kyllä mitään jälkeä siellä. Se on paitsi peitotkin lattialla, että mä en tiedä mitä sä oot siellä siivannut. Peiniä vai? No niin, nyt sieltä poppahti viesti, että tämä, mitä se on, tääkö on sun käsitys siivoamisesta ja sellainen vähän vihainen gifi perää. Joo. Mitäs tähän nyt vastaisi sitten? Mä vastasin vaan joo. Noin. Laitetaan äitille kuva, että mitä mieltä oot, että pitäisikö mun ostaa tää. Sitten vastaa luultavammin ei. Ja sit ostetaan ja katsotaan mikä reaktio on, kun viedään tää paita niille kotiin. Mä laitoin sille, että näin sitä kuvaa, ja sit mä laitoin, mitä mieltä oot, pitäisikö ostaa, sä laitoin, ei kamala. Mä laitoin, okei, en osta, ja surue moi. No jos katsotaan joku kivempi, kato jos siellä on joku muu ilman kookoksi. Nää on kyllä ihan äiti, nää on shusheja, mutta jees. Sulle sopis joku sininen. Joo. Laitetaan, okei. Noin. Ja ei tänne niin kamalaa. Sellainen kesäpaita. Tuossa olisi tollanen. Yes, kiitos. 30-20, kiitos. Noin, kiitos. Hyvä. Hyvää päivää, etkö? Moi. Siellä se on. Mitä kuuluu? Hyvä. No moi. Hello. Miten on sujunut maiden kuvaus? Onko se saanut kuvattua? Joo, on tässä paljon saatu. Joo. Vähän katsellut vaatteita sellaista. Joo, onks kameran käyttäminen ollut helppoa? Joo, on se semi-helppoa. Ei oo mitään ongelmia senkaan? Ei oo. Okei, okay. No pitäisikö sun tulla nyt kotiin syömään, kun mä alan tekemään ruokaa, niin tulet syömään jos sitten katsotaan. Joo, mä tuun. Joo, moi. Niin kuin huomasin, että äiti just pyysi mut syömään kotiin, mut ei. Mä mennään Mäkkiin syömään. Miks sä naulat? Vois itseasiassa kohta laittaa... Kiitos. Vois kohta laittaa maistoriin kuvan tästä ateriasta. Sit mun äiti huomaa sen ja soittaa luultavasti mun perään. Se on koko ajan IGS. No niin, nyt on maistoorissa Okay. Nyt venataan, että äiti vastaa tähän jotain, että tulee soittoa perään, että miksi sä oot tullut jo, miksi sä oot Mäkkis, miksi sä oot tullut kotiin syömään. No niin, nyt tulee soittoa. Taitaa olla tästä Mäkki maistoorista, mutta katsotaan. Halo?
Halo, missä sä oot? Ulkona. Mä mietin, että Afrikasta kun saakka sä kotiin tuut, kun kestää niin kauan, mut miksi sulla on sun storissa hampparista kuva? No, mä nyt poikkesin Mäkki, kun teki mieli. Siis mä, Markus, mä kirjaimellisesti soitin sulle ja sanoin, että tuu kotiin syömään, että mä teen ruokaa täällä. Niin miksi sä meet Mäkkiin? No ku... No, teki mieli ja niin koti oli vähän liian kaukana. Missä sä siis oot? Kampissa. Oi jumalauta! Moi äiti. Moi. Ihana vauva tuolla ulkona. Katsos mitä vastin. Sä ostit ton paidan sit vai? Ei se ookin hieno. Ai se on vielä sushi mikä siinä on eikä kookos. Mä mietinkin kun sä kirjoitit siihen kookos. Eikö se ookin hieno? Sinne meni 30. No jos sä tykkäät siitä niin sen kun pidät. Katokin että sä pidät sitä sitten. Joka ikisessä kissan ristiäisessä. Jos te haluaisitte että meitsi perustaisi oma kanava tai minä joku ihminen, niin miltä joku ihminen. Mä tarkoitan nyt Danielia, mutta niin miltä se kuulostaa teidän silmiin, suuhun, korvaan. Nyt aletaan kuva kontentti. Mun kontentti. Onks tää sun käsitys kontentista? No siis... Mun maide, mun kontentti. Ja myös sun paskanen huone, joka sun piti tänään siivota. Markus kysyi multa, että miksi sä otat tän kameran, että on mun maidei, mutta tulinpahan vaan höpöttelemään tänne sitä, että sä oot nyt pelannut tässä 2-3 tuntia jo, että pitäisikö sun sitten syödä sitä ruokaa, mitä sinun rakas äitisi on tehnyt sinulle ja sinä menit mieluummin Mäkkiin. Okei, näin. Loukkasit mun sielua ja tunteita. Okei, ehkä sitten tällä kertaa syön sitä. Kyllä sä syöt sitä, siellä on kanaa ja riisiä, sitä lämmität sitten kohta. Jep. Ja voit esitellä sen hienon annoksen kanssa muillekin nähtäväksi. Joo, ei taaskaan syödä sitä ruokaa, mitä äiti teki, vaan nyt tilataan pizzaa pizzeriasta ja nyt soitetaan sinne. Joo. Joo, elikkä sellainen pepperoni pizza. Pelkkä pepperoni. Tää, onks siellä perhepizzaa? Kyllä on. Okei, mä tilaan yhden perhepizzan ja yksi Coca-Cola. Niin, mitä oot mieltä tästä? Mä oon nostin uuden paidan, mä en tykännyt. Suseja. Äiti luuli, että ne on kookoksia. Onko se kiva sun mielestä? Sä näytät joltain tällaiselta ravintolan työntekijältä, joku susipaari. Niin. No eikö se ole hieno? Niin, näet sä, äiti. No joo, mä sanoin, että kuhan käytät sitä. Niin, kyllä mä käytän sitä. Äiti! Voitko... Äiti! No? Voitko avaa? Mulla on peli kesken. Kuka se on? Mulla on Okei, tilasko tota niin Markus nää? Joo, mä tilasin. Voi jumala! Joo, hän maksaa. Paljon? Poro. 70. Otapa keskustellaan kohta. No joo. Siin tuli pizza ja. Jes, tossa voit pitää loput. Kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. Siis. Onko tää joku nirhataan Markus-päivä? Jesse! Markus on mennyt tilaamaan pizzaa, kun sen piti syödä tätä ruokaa, mitä mä oon tehnyt. No se käy mulle. No eikö, se on mun pizza. Ehkä mun pitäisi tässä vaiheessa. Mennään. Mä otan persoon, että mennään. Kertotaan tilattu, niin kai tämän voi syödä. Tämä video on nimeltään My Day. Niin? Eikö siis? No shit, että... Ja putsasit tänään. Miksi näyttää? Hei nyt sitten. Mutta, elikkä sä kuvasit videon, jossa teet kaiken toisin kuin mä sanon vai? Mm-hmm.
No siinä sä oot kyllä onnistunut ja mun hermojen kiristämisessä myös. Mut joo, jos tykkäsit, pistä kommenttia ja liike pystyyn. Ja jos te haluatte samankaltaisia videoita... Ei. Samankaltaisia niinku ylipäätään, että mä kuvaan jotain videoa, niin pistäkää kommentteihin, että Markus perustaa kanavan. Niin sit... Nimeltä El Taco. Dos Tacos. Dos Tacos. With Daniel Telma. Mm. Joten jos te haluatte, että mä perustan kanavan Daniel Rui Telmon kanssa, niin kommentoikaa. Niin, joo, tää loppujuttu on kestänyt enemmän kuin koko video. Sois sitten, moi moi. Onneksi äiti osaa leikkailla. Mut joo, oli hyvä video nähdä.